pettymyksiä täynnä oli Niko Rosbergin iltapäivä täällä Japanin Fujissa. Ja siellä on taas. Siellä on sitten toinen. Davidson. Joo, Anthony Davidson joutuu jättämään leikin kesken. Eli juuri kun puhuttiin siitä, että yllättävän vähän keskeyttäjiä on, niin niitä alkaa sitten sataa lisää. Toivottavasti ei saada sijoilta 2 eikä 5 nyt enää sitten tähän kohtaan. Eli toivottavasti Heikki ja Kimi ainakin pystyvät tämän kilpailun nyt sitten viemään loppuun asti. Nyt ei enää safety car. Jos nyt tulee safety car, niin